Okei, joo, se on motherfucking natti, joka tykittelee lujalla. Ja voithan tulla yrittämään, muuten pysy mukana. Kun mulla vaan semmonen satana nopea flow vaan ougaa. Tai se pitää showta ja sun on aika noustaa. Tykitä samalla tavalla lavalla, satana vammanen kakara kannattaa varana. Vaikka takavat kun tykitellä veti jokainen ja väki tärisi. Toisin mitä mä ikinä mikissä tekisi jokainen, kun sinne epeli veteli hennesi silti kärsi. Ja pari kyseli mitä mä tekisi. Silloin kun tuli tää läpät, niin jokainen jäbäki veteli enemmän menemään aina. Tiputan tyyliti hullumma tavalla, kuka vaan ikinä kykene pysymään perässä. Lopeta, joo, nopea oot ja sun skillit on mulle niin olemat. Mä räppään nopea, vittu sormet vispa niinku ekal vaihtelulla mänsä konkelissa. Tai kun molemmat kädet jossain kolmen kimpas, sormet pimpas, minkä takia jonnet skismas. Sam se jolle dissa, onks se oleellista? YouTube heitti ku odet sokerista. Kaikki joka puolella ainavat sekkaa meit ja oottele maanantai sesareit. Ja shoutoutti peltsi, saat säällit pisteet. Kun kännis laitat snappiin, niin ääni vieste vittu Jonne. Sun träkeis vaan paska löykki, pitäskö lyödä suustaakin faktaa pöytiin. Kun sä Jonne kuvittelit olevasi jotakin, ittesi viesteillä nopeasti nollasit. Sanoit että ota muka puukosta kylkeä on